Perustuslakivaliokunta on tehnyt huolellista työtä sote- ja maakuntauudistuksen arvioinnissa. Lausunnossa on paljon niitä asioita, mitä Kuntaliiton ja kuntakentän asiantuntijat ovat myöskin esille tuoneet. Lausunnossa edellytetään muutoksia, mitkä vahvistavat kuntien itsehallintoa yhtäältä, muun muassa rahoitusperiaatteen ja omaisuuden suojan varmistamisen osalta. Toisaalta maakuntien itsehallintoon ja toimintaedellytyksiin kiinnitetään huomioon ja esitetään muutoksia, jotka sitä lisäävät. Yksi niistä on myöskin tämä yhtiöittämisvelvollisuudesta esitetyssä muodossa luopuminen. Eli maakunnille tulee enemmän mahdollisuuksia organisoida ja päättää siitä, miten sote-palvelujen tuotanto toteutetaan. On selvää, että tästä seuraa melko mittavakin jatkovalmistelu. Kuitenkin on olennaista, että nämä muutokset, joita edellytetään tehtäväksi, vievät uudistusta helpommin toteutettavampaan, realistisempaan ja myöskin yksinkertaisempaan suuntaan. Ja tässä mielessä on vielä vaikea arvioida, mikä näiden muutosten vaikutus sitten lopullisiin aikatauluihin on. Se varmaan lähiaikoina sitten selviää. Perustuslakivaliokunta antoi myös monia, voisi sanoa, syöttöjä muille valiokunnille, jotka uudistusta eduskunnassa käsittelee. Eräs niistä on kysymys siitä, että voidaanko kunnalliseen itsehallintoon liittyen rajoittaa kuntien mahdollisuutta toimia sote-palveluiden tuotannossa. Tämä on kysymys, joka nyt nostettiin tuossa lausunnossa myöskin esille. Me jatkamme nyt tuohon 79-sivuiseen lausuntoon perehtymistä ja palaamme huomenna sitten tarkempien kommenttien kerran asiaan.